Olitpa sitten uusi tai pitkäaikainen Yamahan omistaja, huoltovaltuutetussa Yamaha-liikkeessä kannattaa. Asentaja käy aina läpi vesijettisi huolto-ohjelman kauttaaltaan, eikä ikäviä yllätyksiä tule. Yamaha jälleenmyyjillä on paras asiantuntemus, sillä he käyvät säännöllisesti koulutuksessa. Ja heillä on pääsy virallisiin teknisiin dokumentteihin ja tehtaan tukeen. Yamaha vesijetit on tunnettuja niiden laadusta ja edistyksellisestä teknologiasta. Joten miksi tyytyä huollossakaan vähempään? Moottorin vaihdetaan siihen erityisesti suunnitellut Yamalube-voiteluaineet. Yamaha-huolto käyttää aina alkuperäisiä Yamahan varaosia ja Yamalube-tuotteita. Tehokkaasti toimiva ilmansuodatin on tärkeä. Siksi vesijetin ilmansuodatin tulee tarkastaa joka huollon yhteydessä. Vesijetin turbiini tarkistetaan aina huollossa siltä varalta, että hiekkaa ei ole päässyt menemään turbiiniin. Yamahan vesijetit ovat täynnä edistyksellistä teknologiaa. Valtuutetussa Yamaha-huollossa asentaja lukee ohjausyksiköstä koodit ja nollaa vikamuistin. Huollettu vesijettikoe käytetään toimivuuden ja laadun varmistamiseksi. Ammattimaisesti tehty huolto takaa, että Yamaha säilyttää suorituskykynsä ja luotettavuutensa kaikissa olosuhteissa. Asiantunteva huolto ja kattava huoltohistoria valtuutetussa Yamaha-huollossa takaavat huoletonta käyttövarmuutta ja parantavat lisäksi Yamahasi jälleenmyyntiarvoa. Vesijetin sitoessa trailerille on tärkeää huomioida oikeaoppinen sidonta, jolloin pakkikauhan päälle ei tule kuormaliinaa päälle. Yamahalta löydät myös kuormasidontaa varten laadukkaat tuotteet. Valtuutetun huollon avulla olet valmis hyppäämään Yamahasi ohjaimiin taas heti keväällä ja nauttimaan lukuisista seikkailuista vesillä.